Morjesta vaan kaikille. Siinä on ammuntajärjestelmä ensimmäisenä kuvassa tässä. Harmi, että on tämmönen suht kohta alkeellinen kaukosäädin tässä. En onnistunut sopuhintaa löytämään semmoista sekuentaalista. Mutta kai tääkin toimii. Tässä on ainakin hyvän tuntuiset nappulat. Siinä pitää muistaa vaan paristoja käydä ostaa sen The Momentia. Mutta tosiaan tää on vähän sen tämmönen ilmoitusluontoisempi video parin jämälaatikon ääriltä. Elikkä itse The Big Boss on perustanut uuden ilotuitefoorumin. Löytyy nettiosoitteesta ilotuite.com. Sinne voi käydä kirjoittelemassa ilotuite-aiheisia postauksia, kysellä kysymyksiä, jakaa mainoksia sun muuta. Omia videoita pyrotekniikkaan liittyen ja sitä kautta sitten edistää harrastusta. Mutta tosiaan katsellaan vähän sen näitä, mitkä minä tuolta jaksoin kaivaa esiin. Otetaan vaikka tästä, mikä tässä on. Tämän jaoin jo itse asiassa paikkaa jos toisenkin. Elikkä Ogon Smoka 2000. 20 000 malli, eli tää on se 850 paukkunen versio, vai onko se 805? En tiedä lukeeko se tässä missään, mutta jotain sinne päin se kumminkin oli. Nää on ihan hyviä, niitä on. Silloin kun nää oli myynnissä, nää maksoi joku parikymppiä, ettei mulla niitä ollut kuin muutama, mutta oli kyllä ihan hintaansa väärti. Silloin sitten täällä on tuote, jota toivoisin, että tulisi takaisin jossain muodossa, eli aurinkopyörä. Tämä on vielä kaiken lisäksi Brothers Pyrotechnicsin tuote, eli aika harvinainen. Niitä on itse asiassa toinenkin Brothersin tuote tuolla, josta, ja mikäs helvetti se täällä on? Tää taitaa olla tuosta isosta paskasta. Tää roskii. Sitten on vähän Zenan mattoa. Tää taitaa olla... Onko nää nyt? Nää taisi olla 4... siinähän se lukeekin. 450 shots. Niitä on tuolla. Monta tossa on? 9 kappaletta taitaa olla yhteensä, jollei ollut jotain. Ne taitaa kaikki olla samoja, eli niitä on 9 kappaletta siellä. Sitten pysytään vielä vähän sen riisentempeissä tuotteissa. Täältä on TP2 muutama lisäsi tänne laatikkoon. Näitä on toisaalla varastossa aivan järkyttävällä ja niitä ei tietenkään tänne nyt voinut varastointiteknisistä syistä ottaa. Joo. Sitten on TP4 kanssa. Sitten nää on aika kovia. Onks näissä taisi olla 4 grammaa flashia. Pamahtaa aika lujaa. Sitten tuon on 5 grammasia. Tosi kovin iso titaaniefekti lisäksi. Tykkään tosi paljon noista. Totta kai niitähän ei hupikäyttöön käytetä, niillä karkottaa kaikkia myyriä ja muita vastaavia. Sitten vieläkin E1 linjalla, mutta tämä on tämä Thunder Original, jota rakettikeilla myytiin jossain vaiheessa. Näissä taisi olla, oliko näissä 2 grammaa paukkua? Nehän lähti käsistä kokonaan. Näitäkin on jonkin verran, onkohan niitä joku päältä, onko niitä joku 10 rasia varastossa vielä. Mikä täältä olisi mielenkiintoinen seuraava? Otetaan nää. Fat Bastard. Nää muistaakseni ei toimi. Näissä vissiin oli joku vika tossa langassa, että
mahdollisesti pitää kokeilla, jos ne lähtis sähkösytytyksellä, pyrohelmellä, mutta onko tommoseen nyt mitään järkeä tuhlata niitä? En tiedä, tulee aika kalliiksi. Näissä ei kumminkaan niistä, mitkä toimi, niin muistaakseni mikään kovin hieno efekti ollut. Tässähän on sitten niiden edeltäjä, eli Sumo Tykki 3. Ei ollenkaan paras versio tästä tuotteesta, mutta kuitenkin varmaan kova äänisin. Näissä on oikein kova paukku ja niitäkin on. On niitäkin varmaan lähemmäs 15 rasiaa näkyy tuolla, mistä nämä 2 nappasin mukaan. Että niitä silloin tuli ostettua, kun eipä siihen aikaan noita PX-tuotteita ollut. Mutta nykyään täällä on tämmöstäkin herkkua ollut tarjolla, eli Devil's Shot, ja nää on viime vuonna ostettu. En muista miksen, mulla näitä 2 rasiaa taisi olla. Toinen jäi ampumatta. Aika kesken tuskin ei ollut hirveästi viime vuonna tavaraa. Että ehkä se vaan sitten. Ehkä se sitten vaan jäi jonnekin piiloon. Sitten on Gas Pipes. Onks täällä? On se jotain. Tämähän on siis sama tuote tää. Mikä tää on? Turbo Tube. Tää on sama tuote kuin mulla. Se on varmaan tonne samaa mennytkin. Sitä vaan ihmettelen, että miksi se on. Sitä vaan ihmettelen, että miksi tästä on yksi tämmönen pistetty ja 3 tämmöstä. No. Ehkä sillekin on joku syy ollut. Mitäs seuraavaksi? Pysytään vieläkin samalla linjalla. Eikä tää Super Bomb. Nää on aika kovia. Nää taisi olla niinku periaatteessa Gold Collection Thunder Kickin seuraaja. Eli ihan laadukas. Onks tää, onko liian 36 tai 38 millinen putki. Massaa taisi olla ihan maksimimäärä, mitä saa tämmöisessä olla. Eikö 33 grammaa vaan. Tää ei ihan. Näitä ei oo muuten kuin vaan nämä 2 mitä oli. Niitä on tullut pistettyä hiljakseen. Saa nähdä pistänkö tänä vuonna. Katsotaan. Sitten alkuperäinen XXL Thunder Pantalta, mitä Byrokratialla jokunen vuosi sitten myytiin. Ja tietääkseni ne XXL Thunderit, mitä nyt myydään, ne on taas Pantan valmistamia. Toki ne on Byrokratian brändillä. Siitä voi verrata vähän sen ehkä tänä vuonna, että onko asiat muuttunut vai onko vielä sama tuote. Sitten on Laturin paperit. Tämähän on erittäin hieno tuote. Tässä on 1 miina sekä 2 30 millistä putkea sisässä. Tää on Brocade Crown, eli tää on vielä näistä ehkä se kaikista hienoin, mitä näitä oli. Tässä on oikeasti taivaan täyttävä efekti, vaikka onkin vaan 30 milliset putket. Sitten täällä on näköjään viskoa läjäpäin pieniin paketteja, koska viime vuonna ei isoa rullaa ollut tarjolla. Sitten täällä on jotain käynyt, että on järkyttävä kasa perhosia. En ymmärrä mitä on päähän mennyt. Että tollasen on mennyt tempauksen tekemään. Onpahan ainakin jos semmosia haluaa laittaa samaa tyyliä oleva tuote. Ehkä jopa hauskin tosin laserpalas.
En tiedä, muistaakseni näitä mulla kyllä oli enemmänkin. Ehkä näitä on sitten toisessa varastossa lisää. Koska niitä innoissaan oikein ostettiin. Sitten täällä on näköjään jostain irronnut lanka. Pistetään talteen, jos löytyy tuote, mistä se on irronnut. Se kyllä itse asiassa saattaa olla tosta sytytyspuikosta. Näyttäisi vähän siltä. Sitten on näitä pikkulo. Nämä kyllä on yllättävän kovia napsuja. Tosin ei näitä kyllä UV-na pistetty. Sitten on Argenton Neon, Alberttihan tää on. Neon Clouds. Tykkään kun on vähän erityylistä miinatuotetta. Niitä ei kovin paljon ole ollut. Tosin rakettikeijullahan taitaa olla mikä Mine Kings ja olisi niillä se joku toinen rakettikeiju stropopommi. Siellä on näköjään itse keijukin kuvassa. Jep. Nää taisi olla jotain paskaa erää. Sitten on Pyromaxin strobo. Tää on joskus tullut kaupan päälle. Sen en mä tykkää näistä ollenkaan. Sen takia se on ampumatta. Minipanda. Mikä tää on? Eikö minipandahan oli... Se oli se pata. Tää on pelkkä panda. Nää on hyvin pikkusuihkuisia. Tornado Virbel, yksi lempituotteista. Joskus aikanaan keijullahan oli se UFO Graham, joka oli samanlainen tuote. Näitä kun tuli silloin myyntiin Gratiolla, niin oli oikein innoissaan. Näitäkin saattaa olla jossain toisessa varastossa vielä lisää. Tämä on näköjään yksi ensimmäisistä Gratiolla myytyistä P1-tuotteista. Nämä taisi olla pelkkänä varaston outona silloin. Thunder Crackersit. Noida bildejä. Hopeaa punaista. No otetaan tämä nyt täältä. Elikkä Hammargrensin Diablo. Ja Hammargrens hän on, kuten tuolta näkyy, ei oikein näköjään fokussaa, mutta nämähän oli siis Brothersin valmistamia tuotteita. Ja sitten on tämän laatikon vanhin tuote. Taas toi toinen, se ei ajo käsi. Tuosta on pari ammuttu. Air Travel with Reports. Mikä tossa lukee? Richton Fireworks Company. Joo. Aika perus tällaisia gissanpieruja. Ei vingu. Lentää ja napsahtaa heikommin kuin nämä. Aika lailla tollasena säästötuotteena, että semmonen on siellä sitten varalla. Pääsee jolleen sanomaan, että totta kai täällä on kaikista tärkein. Ei se ollutkaan näköjään tästä. Onks tää mitään mollia? Tässä ei ole CE-hyväksyntänumero, eli tää taitaa olla ajalta ennen sitä. Vai onko toi joku? En tiedä. En ole perehtynyt riittävästi siihen asiaan. No, mutta siinä on nyt jonkinlainen osa jämistä. Näitä tulee aina välillä sitten pisteltyä UV-na setin täytteenä. Ja tässä on tärkeä työkalu täksi vuodeksi. Eli Pyropoke. Tästä Grandmasteri pyysi, että tuli se tutoriaalia sinne uudelle foorumille sitten, kun tässä on kuitenkin tämmöisen valmistamisessa tiettyjä asioita, mitä pitää tietää. Tai no, se nyt asia, joka pitää tietää on, että tämän pistimen pitää olla materiaalia, joka ei kipinoi. Esimerkiksi no mikä se on, messinki.
Joo, messinkihän se sana on. Ja on pari muutakin asiaa. Tästä meinasin itse asiassa, en tiedä näkyy vähän se tossa. Tähän pystyisi tehdä semmoisen pykälän, että se on helpompi sitten sen erottaa ne pahvin säikeet siinä pistovaiheessa. Tein tämmösen tupenkin, kun oli tämmöstä vaahtomuovia tuolla säilössä. Tää messinki on varmaan se kaikista halvin ja helpoin tapa saada kipinöimätön pistotyökalu. Kahvaksihan nyt sopii mikä tahansa, mikä käteen sopii. Kovimmathan vetää pelkää tuo messinkitangoa. Ei edes terota vaan tökkäsee sen suoraan siitä putkesta läpi. No ei vaiskaan. Mut tosiaan, liittykää uudelle foorumille osoitteessa www.jotuite.com. Noudattakaa sääntöjä, mutta ei kumminkaan vedetä millään rautanyrkkijohtamisella sitä niin kuin joskus aikanaan sitä entistä foorumia silloin siellä jotkut vähäsen meinas pitää. Muistan, että esimerkiksi näistä asioista ei kovin paljon saanut silloin puhua, vaikka periaatteessa ne nyt ei koskaan vissiin ole virallisesti mitään laittomia ollut. Mut joo. Mulla ei tällä kertaa nyt sitten muuta. Katsotaan sitten, kun 27 tai 28 päivä saadaan kaikki tämän vuoden setin tuotteet mahdollisesti toivottavasti esiin. Niin jos niistä pistää sitten vielä kertaalleen esitystä näkyviin. Tässä on vielä patatelineen kasausta sun muuta, niin katsotaan jos siitäkin saisi video tehtyä. Tosin se on mun autotallissa nyt, että se on niin sottaista, että siitä on vaikea saada mitään edustuskuntoista videoa aikaiseksi. Tällä kertaa tää ei ollut läheskään yhtä hankalaa tehdä tätä videoa, muuten kun jo sen yhden kerran totutella. Katsotaan jos seuraava sitten on jo ihan kunnollista ja varmaan UV:na sitten jotain ammuskeluvideoa mahdollisesti. Näytöshän nyt ainakin videoidaan. Yritän saada, että siitä tulee 2 videota. Että saadaan landscape-modessa eli tässä ja sitten portrait-modissa toinen, mistä voi pistellä vaikka shortsia ja TikTokiin sitten vähän klippejä. Ja sitten tosiaan ehkä Pyropoken valmistusvideo, käyttötekniikkavideo. Katsotaan, jos muistan ja jaksan tehdä. Se on näköjään joku huppari lattialle jäänyt. Pitäis täälläkin taas siivota. Tää mattokin jäi tänä vuonna pesemättä. Kesällä ja talvella se nyt on vähän se perseestä alkaa pesemään. Ei oikein fasiliteetteja kuivaamiselle. Mutta joo, nyt mennään jo 20 minuutin lähelle videossa, eli on vähäsen pitkähkö video mun kanavalla. Jos nyt ei jotain stream highlightteja ota huomioon, mutta kiitos kun pysytte tänne saakka. Ja hyvää uuden vuoden odotusta ja joulun odotusta. Moi!